noin 20 vuotta sitten oli Laulava sydän, nimenhän Töllö Show. Mut kysyttiin, että tästä asiat otetaan laulajaksi, niin eka vastaus oli Ville Valo, koska mä tiesin jostain sen, että Ville hallitsee tämän. Tällaiselle hevarille niin olen sen kuultu. Kokemus ja iso haaste, mutta se oli niinku ensimmäinen steppi silleen, että se tuntui oikein hyvältä. Mehän ei treenattu etukäteen. Minusta oliko Ville kipeä vai jotain, että me ei treenattu täällä Helsingin päässä. Mä menin Lost and Foundin vetämään perseet ja sitten hiffasin, että mitä oli tapahtunut. Se Ville tuli suoraan sinne sävellä, että oli luvattu, niin kyllä se oli heti siinä. Se tuntui paremmalta laulaa baddingia kuin mitään himpulahommia, koska siinä on oikeasti palasta äidin tissiä. Himis muita tissejä. Men sillain niinku Ville tsennannu. Mä vaan panin merkille, että sen peräs hiihtelee kaiken maailman ihme dikkariin niinku. Mä nyt on stara talossa. Tuo oli helvetin kiva hoilaa. Sitten mä aina, mun mielestä ne on niinku oikeet muusikoita. Mulla on vaan tämmösiä niinku kloppeja, jotka peittää huonot biisit hirveellä särömäärällä. Et sitähän heavy metal oli. Ja silloin jo vähän niinku jutskaltiin, että kyllä me palataan niinku rikospaikalle vielä. No siinä meni melkein 20 vuotta sitten.